Moi ja tervetuloa mun päivään. Me ollaan kohta lähdössä tonne etsiin mulle vähän golfvaatteita. Mun pitää nyt eka syödä. Mä muistin meidän aikataulun väärin, muistin että me lähdetään 12, mutta me lähdetäänkin puolelta ja sit vielä 10 minuuttia aikaisemmin, kun pitää käydä hakemaan mun hanskat. Niin mulla on enää 20 minuuttia aikaa. Eli mun on tosi kiire. Oipa hyvä. Me oltiin äsken siis tuo sisähallissa, kun mä kävin kattoo. Mun piti käydä kattoo mulle vaatteita, mutta mä löysinkin uuden mailan ja tämmönen Callaway'n puuvitonen ihan sikahyvin lähti. Lähettiin nyt golfaa, niin en tiedä muuten kuuluuko mitään, koska täällä tuulee. Niin mä pääsen heti testaan tänne. Avaus oli ihan sikahyvä kasilla, siis niinku väylällä 8. Ja sitten oli jotain 120 varmaan matkaa tai yli ehkä tänne greenille. Ja mä löin rauta kutosella. Ja mä pääsin greenille. Forella! Nyt pirkku sisään. Kova! Mä en oo kuvannut tänne mitään tätä kierroksia, mutta mä kuvaan tän Bermuda, eli viimeisen 3 väylää. Niin mä löin ensimmäisen tuon avauksen, onnistui aika hyvin, mutta se lähti suoraan oikeaan ojassa. Mutta mä en oo kyllä varma, onko se tullut tuosta kimonnut jostain tuohon väylälle. Koska tuossa väylällä on yksi pallo. Ei ollut mun pallo tossa väylällä, se oli suoraan ojassa, mä droppasin ja tosta lähti niinku kolmas. Ja se on nyt tuo jossain vähän vajaa 150 greenille. Oli vähän sekin vaikea paikka sen takia, että piti lyödä niinku viinoa lyödä. Tuli poki. Ja nyt on sitten 17 ottaa par 3. Vajaa se on. Jes, tuli paari. Me just katsottiin tuo 17 alussa. Mä unohdin kuvata noin lyön, mutta ei se nyt mitään. Niin, me katsottiin just tuo 17 alussa, että jos mä teen kaksi paaria, mä saan kummastikin 3 pinnaa, niin mä pääsen vielä 3-2 pisteeseen. Niin ensimmäinen paari tehty ja nyt on viimeinen väylä, paari 4. Tässä itse asiassa on tää taulu. Avaus ei onnistunut. Kroppa kääntyi, yläkroppa ihan liian aikaisin, niin mä en saanut siihen yhtään tehoa. Joten se jäi tosi lyhyeksi, mutta tässä on se hyvä puoli, että mä voin lyödä mun uudella puuvitosella. Sen pitäisi oikeesti mennä tossa greenille, jos niinku tarkkoja ollaan. Eikä! Paskaa! Niinku pallo oli ylempänä kuin mä, niin, siis jalat, niin en osannut lyödä. Hitto, se tuli ihan ulkoa sisälle ja meni tonne niinku melkein huukin puolelle. Eli siis menee oikealle. Ei ole autissa, tuossa se on. Ei tää kuvannu äsken varmaan, kun mä löin ton tosta, mutta se ei mennyt ihan greenille. Ui, kauhea loikka vaan syrjä. Nyt ei mennyt vaikka ne kamera. Näin. Mä tulin laittamaan tänne kukkariin noi ekletikatulokset, kun meillä on tämmönen juttu, että niinku, miten tää nyt menee? Et kuinka hyvän kierrostuloksen saa, että aina kun pystyy parantamaan jotain yhtä vaikka väylää, niin saa tulla laittaa tähän tän nastan, niin mulla tulee aika paljon parannuksia. Mä tuun laittaa sitten tänne nämä.
Tällaiselta näyttää hiukset, kun mä oon kävin pois. Okei, mä otan niihin vähän lakkaa, että ne pysyy edes tälleen, koska ne on aina ihan niinku räjähtäneet. Mutta tosiaan toi takaysi meni vähän paremmin, niin mä sain 30 pistettä. Että etuysi meni ihan sikahuorosti, mutta mä sain parannettua sen takaysin, niin mä sain 30 pistettä. Että vähän paranee nyt sitten toi kokonaistulos, mutta ei se vieläkään ole kauhean hyvä. Me syödään kohta pizzaa ja mä ajattelin katsoa videoita. Ja mä ajattelin, että mä rupean katsoa ehkä Au Pairit Lontoossa. Joo, Au Pairit Lontoossa voisi katsoa uudestaan. Okei, 10. kertaa, mutta ihan sama. Niin sitä piti sanoa, että me käytiin eilen mun siskon kanssa testaa toi Tampereen trampoliinparkki, se trampoliinipuisto. Ja se oli ihan sikakiva. Se oli siis tosi hyvä treeni, semmonen niinku semmonen just hikireeni tavallaan. Et ja se oli tosi jännittävää pomppia taas niinku varmaan mitähän siitä olisi aikaa, kun mä olisin viimeksi ollut trampolla, en myös muista. Ja sit kun siellä saa hyppiä niistä isoista trampoista sinne vaahtomyyntikuutioihin, niin se oli ihan sikakivaa. Me mennään todellakin uudestaan, mennään jo viikonloppuna uudestaan. Niin, jee. Yeah. Pizzaa, italian salattia, salattia, tomaattia, kurkkuu. Nam. Ja nyt mä alan kattoon Au Pairit Lontoossa. Hyvä Islanti! Toi on niin hieno toi noitten kannatushuuto oli. Ja nyt kun ne teki noi koko toi pelaaja toi kansa tossa torilla, niin... Wow. Oho, mä sotkin! Mua ainakaan miehistänyt silleen. Se on varmaan entisä aikoin, kun se on ollut oikeesti niin rankkaa ja se on oikeesti ollut... Hei, ihan superkiva, että muutamalta on tullut tuohon mun 50 tilaa ja videon kommentteja, että mä voisin tehdä spesiaaliksi. Ja niin kiva, että yksikin kommentoi, että on silleen kiva ja näin. Että on tilannut jo pitkään, niin kiitoksia vielä tälle videovälityksellä sulle, kun kommentoit. Mä kommentoinkin äsken juuri sulle takaisin. Mutta se on niin kiva, kun mulla on aika vähän tilaajia periaatteessa. Ja mä en niin kun hirveästi saa just kommentteja videoon, niin mä en tiedä, että kuka siellä oikeasti kattelee, niin se on sitten aina mukava saada tuommoisia kommentteja, että on niin kuin on oikeasti sillä mukava ja joku on tilannut mua vähän pidempään, niin se on kiva kuulla, koska se sitten taas niin kuin just tietyllä tavalla motivoi eteenpäin, vaikka mähän teen näitä videoita ihan omaksi ilokseni, koska mä haluan sitten katsoa näitä jälkeenpäin, näitä vlogeja varsinkin, että mitä mä oon puuhaillut joinakin tiettynä päivänä. Niin, mutta kuitenkin on kiva saada tuommoisia kivoja kommentteja. Ja se yksi ehdottikin, että tekisin semmoisen leivontavideon ilman ohjeita. Leivoisin ilman ohjeita ja se kosti ihan superhauskalta. Ja musta tuntuu, että mä oon oikeesti vähän niinku katastrofikokki, niin mä toteutan sen. Mä päätin sen. Mutta täytyy vähän miettiä, että miten mä sen toteutan. Ja mitä mä leivon. Katsotaan mikä leivos sitten tulee eteen, mutta siitä tulee sitten erikseen video. Kattokaa muuten mun summer bucket listia. Mä söin siellä mökillä mansikoita, mutta mä en sillain... No se näkyy siinä mökkiblogissa, mutta... No niin, no mä kuvasin sen. Ja sit me kokeiltiin uusi vieraskenttä, Kerikolp, mä en ole ennen käynyt siellä, jotenka mä oon 10 kohdasta saanut rastitettua 2. Ja täällä on kohta 8, että lähde golfaan aikaisin aamulla. Ja se tulee toteutuun, koska me varattiin iskän kaa nyt lauantaille kello 5 aamulla. Tiiaika. Eli me lähdetään 5 aamulla huom. 5 aamulla kiertää, mä kuvaan siitä kierroksesta videon. Siellä ei ollut ketään muita siihen aikaan laittanut itteensä sinne, mutta ei mikään ihme, koska kello on 5, kaikki nukkuu.
Mutta musta tuntuu, että se tulee mennä aika nopeasti se kierros, kun ei siellä ole ketään muita ja mennään kaksin, niin me mennään varmaan 3 tunnissa se, musta tuntuu siltä. Mutta mä kuvaan siitä kierroksesta videon. Mutta kello on nyt 10:15 ja mä ajattelin, että mä lopetan mun blogin tältä päivältä tähän, koska mä katselen vaan tuossa Aupairia ja sitten Romanin blogin, kun se tulee. Ja en tee muuta. Me lähdetään huomenna taas golfaan vähän aikaisemmin. No 11:30, mutta kuitenkin pitää herätä 9:00. Niin täytyy mennä tuossa hetken päästä nukkumaan. No en tiedä ehkä vielä. Mutta toivottavasti viihdyitte tämän päivän parissa. Vlogeja tulee taas jatkossa, joten nähdään ensi videossa. Hei hei!